elämästä paljon parempaa. Se tuki ja turva, mitä sä oot mulle antanut, on oikeesti merkannut mulle enemmän kuin sä voisit ikinä kuvitellakaan. Kiitos, että sä oot ollut mun tukena silloin, kun mä oon sitä eniten tarvinnut. Kiitos. Tehnyt mun elämästä paljon. Tässä maailmassa on niitä ihmisiä, ketkä juttelee sulle niiden vapaa-ajalla. Ja on niitä ihmisiä, ketkä järjestää niiden vapaa-ajan silleen, että voi jutella sun kanssa. Ymmärrä tää ja kuuntele uusiksi. Niiden vapaa-ajalla. Tää on teille muijat. Mä puhun äijien puolesta. Jos jätkä sanoo sulle hyvät työt ja huomenna, kysyy onko sulla kaikki ok, tupla tsekkaa, viestittelee takaisin 90% ajasta, kun se on käytettävissä. Se on sen takia, että se syvästi välittää susta. Se välittää susta enemmän, mitä sä voisit edes kuvitella. Älä jätä sitä vaan sellaisen pojan takia, joka näyttää ehkä ulkonäöllisesti paremmalta. Joka saa sulle ajatuksia sun päähän, että välittääköhän tää henkilö oikeesti edes musta. Älä menetä oikeesti hyvää äijää. Viesti sille, kenen tää täytyy kuulla. Jos ne välittää susta, ne kyllä näyttäis. Sun ei ikimaailmassa tarvitse edes kyseenalaistaa sitä, että pitääkö ne susta tai välittää susta. Sen ei ikinä pitäisi olla kyseenalaistettavissa. Muista tää. Yksi asia, niin muista tää. Jos ne ei ikinä kutsunut sua, älä pyydä, että sä pääset mukaan. Koska jos ne ois halunnut, ne ois kyllä kutsunut. Muista tää. Kuuntele uusiksi. Tästä lähtien mulla on 3 sääntöä olemassa. Älä valehtele mulle. Älä tuhlaa mun aikaa. Ja jos sua ei oikeesti kiinnosta, niin kerro mulle. Mä näytän ihan tyhmältä. Että nää nukkuu, mä halusin tulla vaan muistuttaa. Hei sinä, just sinä. Henkilö, joka lähettää tämän videon sulle, haluaa vaan sun tietävän, että mä en tiedä mitä mä tekisin tässä maailmassa ilman sua. Sä oot ihan huikea ihminen. Mä rakastan sua oikeesti. Ennen kuin sä menet tänään nukkuun, mä halusin tulla vaan muistuttaa sua siitä, että älä ikinä luovu olemasta hyvä sydäminen. Mä tiedän miltä se tuntuu ja joo, se sattuu kun sun hyvää sydäntä käytetään hyväksi. Ja tuntuu silti, että olet vaan parempi olla kylmä ja tunteeton. Mun ne kenellä on tää hyvä sydän, ne merkitsee paljon tällaisessa maailmassa. Oikeesti. Muista tää. Nukku hyvin. Henkilö, joka lähettää tämän videon sulle, haluaa vaan sun tietävän, että kiitos, että sä oot ollut osana mun elämää. Kiitos, että sä rakastit mua silloin, kun mä en edes pystynyt rakastaa itteeni. Kiitos oikeesti. Henkilö... Lähetä tää viesti sille, kenen tää täytyy kuulla. Mä rakastan sua. Rakastan sua enemmän kuin elämää itsessään. Mä toivon, että sä tiedät, milloin ikinä elämä potkii sut maahan. Mä oon sun vierellä ja tukena nostamassa sut maasta takas ylös. Ja myös toivon, että sä uskot ittees samalla tavalla kuin mä uskon sun. Mä lupaan sulle, että mä oon tukena loppuun asti. Se on oikein. Jos sä kysyisit multa ikinä, kuinka monesti sä oot käynyt mun ajatuksissa, niin mä sanoisin vaan kerran. Koska sä tulit, mut sä et ikinä lähtenyt sieltä. Jos sä kysyisit multa ikinä, kuinka monesti Jos sä kysyisit multa ikinä... Jos sä kysyisit multa ikinä, kuinka monesti sä oot käynyt mun ajatuksissa. Näin TikTokissa video, missä sanottiin, että pistää Jos sä kysyisit...
suosittelen tätä kanavaa herkille.